Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt heti alkuun täytyy kiittää katsojia, että teitä on tullut valtava määrä lisää ja palaute on ollut tosi positiivista. Ruokkii tätä hommaa omalta osaltaan ja palautteiden perusteella sitten tätä kehitetään. Eli laittakaa palautetta ja muistakaa tilata kanava, niin saatte ilmoitukset aina uusista videoista. Tänä aamun aamukahviin hörppiessä oikeastaan ei ollut edes tarkoitus lähteä kalalle, mutta niin se vaan kun ikkunasta katteli vähän säätyyppiä, niin mieli muuttui. On nyt toinen päivä, kun on pilvinen keli kirkkaan jakson jälkeen ja lähden vähän katsomaan, että joko ahven alkaa siirtymään noihin syysasetuksiin. V-lämmöt on tippunut alle 20 asteen tässä siirtymäselällä, missä nyt hiljailun nopeusrajoitusalueella, niin 19 astetta. Ja varmaan selällä vielä pari astetta viileämpää. Tavoitteena saada ruokakalat, eli 5-6 tasakokoista ahventa. Ruokakala on termina aika ruma, mutta itse olen alkanut kalastaa niin sanottua välikokoa. Voisi sanoa, että kalastan välikoon ahventa, eli otan 5-6 kappaletta 32-36 senttisiä ahvenia ja ne sitten hyödynnän huomenna savupönttöön pääsevät. Mutta katsotaan, saadaanko pönttöä täytettä. Sumppuahan minulle ei veneessä ole, niin laitetaan tämmönen tuunattu haavi tuonne takakulmaan. Minulla on tuolla uimatasossa skotin jalka, mihin tämä haavi laitetaan. Ja heittelen kalat tänne, kun jos niitä nyt sattuu tulemaan. Sitten lopuksi valkkaan sieltä kalat. Löytyi muuten Klaas Huussonilta tämmönen polvialusta nimellä. Paksu. Mitä tää matsku on? Jotain telttapatja tyylistä, vähän kovempaa. Se ei ole miulla polvisuoja, se on jikitaulu. On hyvän tuntune. Kantokahva löytyy. Ja iso määrä mahtuu jikejä ja on planon levyne. Ja menee kivasti tonne mun pakkiin. Kokeillaan muuten kelluuksta, jos sattuu sössimään, niin kyllä, ikitaulu myös kelluu, eli aika, jos on vauhti päällä veneessä ja sattuu tippumaan, niin ei haittaa. Tää oli hyvä ostos. Olisiko ollut 12,90? Ei tarvitse tuunnata, tää on ihan valmis peli tällä lailla ja istuu kivasti tuossa mulla kaiteen reunassa. Nyt kun lähdetään etsimään ahventa, niin vähintään 2 settiä pitää laina vapaana. Perustuu siihen, että jos löytää nyt sitä hyvää ajoahventa tai jotain, niin nopeat liikkeet pitää olla. Jos on kalaa tiukasti kiinni, niin heittää jikeineen haaviin sen kalan ja ottaa vaan uutta jikiä ja sinne kalan päälle. Se syöntihetki saattaa olla 10 sekuntia, 30 sekuntia. Harvoin yli 5 kalaa saa parvesta, jos ei lähde ajamaan parven perässä. Aletaan kalasta. Mitäs nuo 2 tuolla on? 2 isot ahvenet tai siitä voisi ottaa yhden 42 senttisen ahven. Tuosta. Katsotaan missä ne täällä. Tuossa ne makkaa virkeä. Läpsäytetään kannibaali tuosta läpsä. Ei käytetä pakkia ollenkaan, kun ovat niin arkoja nyt, että tämmöinen puoli liuusta. Liuusta laitetaan jiki sinne niskaan, vähän tuonne takapuolelle ja siitä lähdetään sitten uittamaan. Vähän arkoja ovat. Vähän. Nyt sentään. Noin, sieltä. Tää on kyllä ehkä kuha. No just. Just. No. Komea jigilahna. No ihan nassikoita.
Arvasinko jikiä pienentää? Vähän viittas siihen, kun siinä isommalla jikillä ei saanut kuin tärppejä, että siellä on pientä, mikä nyppäilee. Katsotaan, onko tässä sektorilla isompaa ollut. Tuossa olisi. Vaikka sitä isompaa on sektorilla, niin ei se mikään taa ole, että sitä saa siitä tuosta. Tätä nyt kuitenkin. Ihan nappulaa tässä. Nämä on vähän pieniä vielä ruokapöytä. Siinä on ihan hyvä näköinen. Oi. Mikäs tuolla? Ei enää. Ahvenet kiinnostakaan, kun tulee tommonen vastaan. Ei oo mikään jätti, mut sanoisinko vuodaa. Tuolla makkaa pohjas taas. Katotaan vähän vielä. 5 metriä tuli, se tuli aika lähelle nyt. Tossa se näkyy. Koutisko mikä sisään alas. Tuossa vitosessa sille voisi tuon pienemmän slukin napata, niin saataisko siitä päivän päätöskalaa, kun ei tänään ei ole minulla oikein. Oho. Nyt on hyvät sotkut, että toivottavasti ei lyö. No niin. No joo, selvitelty. Joutaan vähän pakittamaan. Vene valuu äsken koko ajan. Nyt mies saa sen vasta sille kalalle. Siitä sen on. Ja tärppi ja huti. Ihan hyvän kokoinen hauki. Tuleeko vielä? Tää on. Hauvat on väliin vähän luupeita.
nyt sen sain. Tää anto onkin aika kauan. Ihan hyvä kokoinen tääkin. Olisiko tää nyt metri? No niin, tulehan nyt sieltä. Tähän on hyvä lopettaa. Muutama pien ahven ja lahna ja hauki päivän saatan. Hienon värinen ketkale. Otetaan mitta. Voi vähän katsoa, että ei taida olla edes metriä. Ja tätä sai vähän aikaa jo onkiikin tätä kalaa. Kyllä niitä alkaa jo pikkuhiljaa vähän osaamaan on ottaa kiinni. 95 tämmönen pötkylä. Pötkylä laitetaan kasvamaan. Passiivinen päivä. Lopetellaan kalastus tähän. Ruoka ahvenia lähdin hakemaan, mutta ei se ahvenkaan aina sen kokoinen ole syönnillään. Ihan semmoista pientä ahventa tavoitin, mutta en edes semmosia, olisin kyllä 30 senttiä hetkiä voinut ottaa, mutta ei niitä tullu. Keli meni ehkä liian hienoksi. Jotkut sanoi, että silloin kun vesillä hyvä olla, niin ei sieltä silloin kalaa saa. No, pikkuslukilla saatiin jonkinmoisen seuraamisen jälkeen hauki ylös, niin yksi tapahtuma ainakin saatiin nyt tuosta. Oli kyllä, voi sanoa, että tätäkin haukea saa jonkun verran houkutella, että kertoo kyllä, että kala on melko passiivista. Ei siinä mitään. Minä laittelen tästä tavarat kasaan ja katsellaan, jos tämä syksy tästä lähtee etenemään, niin alkaisi ahven parveutumaan. Nyt ei ollut tietoakaan vielä parveutumisesta, että se antaa vielä odottaa. Kiitos taas, katsoit videon. Moi moi!